Valitsimme Akuankan. Siis Akuankka on semmoinen sarjakuvahenkilö ja kadonneen kirjaston vartijat ja muuta tunnelmaa on parhaita. Luemme niitä aika paljon. Ja tässä. Minä pidin Roopeset ja kadonneen kirjaston vartijat, koska siinä on paljon jännitystä ja Roope etsii aarretta kirjoista. Minä valitsin Akuankka mestari puutarhuri ja se on kiva, koska Akuankka vaihtaa koko ajan työtään ja siinä on hirveästi kaneja ja Akuankka pitää niitä ruohonleikkurina. Ja Akuankalla tai jossain, en tiedä mikä paikka on, hieno piha tuolla.